Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on näitä köyhyystilastoja ollut, jossa siis tietyllä matemaattisella kaavalla laskien Suomessa on päädytty, että on 700 000, jotka ovat tietyn rajan alapuolella. Ja, eli se oli noin 1400 euroa puhtaana käteen käytettävissä, niin sen alle, vähän päälle olevan summan alle, niin katsottiin köyhiksi. Ja sitten toisenlaisen laskutavan mukaan, joka teki väitöskirjan henkilö, niin saadaan 500 000 köyhiä. Mutta tämä on sikäli monimutkaista, niin kuin nämä tilastoihmisetkin sanovat, ja ylipäänsä, että miten se köyhyys loppujen lopuksi määritellään. Koska nyt esimerkiksi opintotuet ja opintolainat, niitä ei oteta huomioon. Eli melkoinen osa näistä köyhistä on opiskelijoita, jotka sitten tietysti kun he valmistuvat, niin he sitten eivät ole enää köyhiä. Monet heistä saattaa ansaita ihan sanotaanko jopa rikkaamman 10% joukossa. Eli köyhyys näiden opiskelijan kohdalla saattaa olla hyvin tämmöistä tilapäistä. Ja muutenkin siis se ongelma on hyvin monimutkainen, koska työttömyys voi tulla ja ihminen vajota sitten sinne köyhyyslukemiin, mutta siitä huolimatta hän saattaa saada avustuksia. Ja totuus on se, että osa suomalaisista saa rahaa pimeistä töistä tai jostakin muusta, jotka ei näy yhtään missään. Eli kyllä yleensä ihmiset keksivät keinoja tulla jotenkin toimeen. Eli on vaikea ihan tarkasti selvittää, kuka milläkin kriteerillä on köyhä. Mutta kyllähän se tietysti on semmoinen kriteeri, joka on niin kuin tai sanotaan ihmisen kohdalta. Kaikkihan aina haluaa olla ja tuntea, että heillä on liian vähän rahaa käytettävissä. Harva nyt sitä kehuskelee, että on vähän liikaa rahaa käytettävissä. Mutta silloin, kun ihminen on tiukoilla ihan elintarvikkeiden perusasioiden kanssa, niin kyllä silloin varmasti ollaan tekemissä jonkinasteisessa köyhyyden kanssa. Mutta nämä on hyvin monimutkaisia ja se erikoinen asia on, josta taaskaan tässä köyhyyshommassa ei puuttu näistä maahanmuuttajista mitään. Heitä on kuitenkin valtava joukko, yhä kasvava joukko ja he elävät näiden sosiaaliturvien varassa. Ja mitä minä nyt tiedän, aika paljonkin kuitenkin tämmöisiä maahanmuuttajia eri paikoissa tavannut heitä. Ja kun mulla on se amerikkalainen tausta, että mä oon tottunut eri kansallisuuksien kanssa keskustelemaan ja seurustelemaan. Ja on autoa mennyt peseemään ja näin poispäin, niin nähnyt erilaisia ihmisiä. Niin joka tapauksessa, niin kyllä he kertovat omista yhteisöstään, että kyllä siellä ei suinkaan olla köyhyyden, vaikka tilastollisesti ollaan pientuloisia ja vähäosaisia, niin käytännössä siellä on nuoria miehiä ja pääasiassa nuoria miehiä, jos ollaan, niin kuin sanotaan, muslimikulttuurissa, siellä naiset ei tosiaan tee töitä, vaan kotona, niin jotka todellisuudessa pyörittää vaikka minkälaista auto tai muuta pimeitä bisnestä, jopa huumejuttuja, alkoholijuttuja, kaikenlaista. Ja heillä on huomattavia tuloja, he ajelee hienoilla autoilla ja muuta. Ja silti heidät luetaan köyhiksi ja vähäosaiseksi. Eli tämä on hyvin moniulotteinen tämä kysymys. Mutta meillä on varmasti ihan pientuloisia eläkeläisiä ja kaikenlaisia tämmöisiä ihmisiä, joilla on ihan aito pienet tulot ja jotka on todella ahtaa. Mutta ajatelkaa nyt siihen, että me olemme näitä kantasuomalaisia nuoria ajamassa siihen jamaan, että yhä harvempi ottaa edes vakavasti, että he rupeaisivat työuria rakentamaan. Se on nyt lehdissä oikein suosikki, että etsitään itseään, etsitään maailmaa ja näin poispäin. No jos et sä ole säännöllisissä töissä, niin jossain vaiheessa se kostautuu siellä eläkeiässä. Niin, että se eläke jää kovin pieneksi ja sitten eläkkeellä on vaikea enää tehdä mitään hirveästi bisneksiä.
jotenka monen kohdalla se eläkevuodet sitten ovat hyvin vaikeita. Ne ovat hyvin vaikeita ja se on ahdistavaa olla sitten joidenkin tukien varassa. Ja se supistaa mahdollisuuksia, kun eläkkeelle lopulta pääsis, niin jos ei sitten voikaan toteuttaa mitään sitä, mitä haluaisi eläkkeellä tehdä. Amerikassahan se on tyypillistä, että tehdään valtavan pitkiä päiviä ja pannaan rahaa sivuun, ostetaan tuo pörssiosake, mitä tahansa, niin että rahaa kertyy, rahaa sijoitetaan ja sitten sitä on niin paljon eläkevuosilla. Ehkä mennäänkin aika myöhään eläkkeelle ja tehdään tosiaan hirvittävän pitkä ura, lomiakaan juurikaan pidetä. Ja sitten kun ollaan eläkevuosilla, on niin paljon rahaa, että voi matkasta ja nauttia sitten niistä asioista, mitä oli haaveillut. Mutta monelle siellä Amerikassa käy, että terveys romahtaa ja ne haaveet jää haaveilematta tai toteutumatta. Haaveita voi olla. Ja sitten jälkipolvi voi saada sitten isommankin perinnön näiltä ihmisiltä, mutta näillä ihmisillä ne haaveet jää toteutumatta. Haluaisitko sinä, että sinun haaveesi toteutuu tai käykö niin, että hyvin harva haave voi toteutua? Joku sanoo, että jos kaikki haaveet toteutuu, niin sitten vasta ihminen on vähemmän onnellinen. Mutta kysymys on aina siitä kohtuudesta. Ajatelkaa, kuinka moni on tosiaan huonossa kunnossa vanhempana, ja varsinkin kun eläkkeelle siirtyy. Jotkut ovat oikeinkin hyvässä kunnossa, mutta jotkut ovat, tai melkoinen osa ihmisistä on niin huonossa kunnossa, että on jatkuvaa kipua, kärsimystä, ja koko ne loppuvuodet onkin kärsimystä. Ei sekään ole helppo. Ystävät hyvät, tilatkaa tämä kanava, kommentoikaa, pohditaan, peukutellaan ja mietitään näitäkin asioita. Nämä on semmoisia syvällisiä asioita, mistä löytyy elämään onni, löytyykö se jostakin päihteistä, löytyykö se mistä, vai löytyy se jostakin hengellisistä asioista, vai mistä ihminen löytää elämälleen sinne varsinkin niin loppuvuosiksi jonkinlaisen sisällön. Yksi on se, että ajattele. Pitää ajatukset virkeänä ja pohti asioita. Sekin on yksi arvo, joka on hyvin arvokas arvo. Kiitos paljon. Hei hei!